Hyvää iltaa. Tämä on vaihtoehto EU-tiedotustoimiston toimittama ohjelma EU-parlamenttivaaleista 2014 toimitettu Järviradiolle. Tässä esitellään eri puolueiden EU-parlamenttiehdokkaita. Minun nimeni on Veijo Kare ja edustan itsenäisyyspuoluetta. Olen syntynyt 1952 eli Helsingin olympiavuonna Kotkassa, asunut Kouvolassa, Ulvilassa, Imatralla, Torniossa ja nyt viimeksi parikymmentä vuotta Sysmässä. Ammatiltani olen opettaja, alakoulu, yläkoulu, lukio, erityiskoulu, ammattikoulu, kauppaoppilaitos, aikuisopetuksessa. Ja nyt viimeiset 20 vuotta olen toiminut Sysmän yhteiskoulun historia- ja yhteiskuntaopin lehtorina. Poliittisesti olen ollut vihreä. Olen ollut heidän listoillaan sitoutumattomana ehdokkaana, mutta vihreiden liika irtoaminen alkuperäisestä ideologiastaan sai minut sitten hakemaan uutta poliittista kiinnekohtaa ja itsenäisyyspuolue tarjosi tähän sitten hyvän mahdollisuuden. Itsenäisyyspuolueessa olen hallituksen varajäsen. Vaihtoehto EU-tiedotustoimistossa olen hallituksen jäsen. Nuorempana harrastin urheilua, muun muassa painia, judoa, nyrkkeilyä. Oma ura jäi kyllä kaikissa lajeissa vaatimattomaksi. Jonkin verran olen ollut mukana Herman Kare kansainvälisen painiturnauksen järjestelytöissä. Herman Kare-turnaus on maailman vanhin samalla paikkakunnalla vuosittain yhtäjaksoisesti järjestetty turnaus, kansainvälinen painiturnaus. Taidetta olen harrastanut 15-vuotiaasta, silloin pidin ensimmäisen näyttelyn Kotkan teatteritalolla. 2-30 näyttelyä yhteensä omia näyttelyitä, viimeiset Jämsän, Kivipankin ja Heinolan Veturitornin gallerioissa. Sysmän itsetaideyhdistyksen puheenjohtajana olen ollut pari vuotta. Tietokirjailijana kuulun Suomen tietokirjailijaan ja olen tutkinut naishistoriaa, naisvoimistelijoita, NNKY:tä ja Marttoja sekä sitten Tilta Tirkkosta, joka oli paikallisen koulun rehtori. Nykyään tutkin suomalaiskansallisen ajattelua ja siihen liittyvää anarkistista maailmankuvaa. Euroopan unionin ohjelma itsenäisyyspuolueella on itse asiassa eroon EU:sta. Meillä oli kovakin keskustelu siitä, että osallistummeko vaaleihin vai emme. Kyllä äänet sitten voittivat. Nyt voi äänestää itsenäispuoluetta. Ääni itsenäisyyspuolueelle on ääni ei EU:lle eroon EU:sta. Itsenäisyyspuolue yrittää tehdä parlamenttivaaleista kansanäänestystä EU:sta. Nyt ei kannata jättää äänestämättä. Jos itsenäisyyspuolue sitten pääsee parlamenttiin, tavoitteenamme on tiedottaa kansankielellä kaikesta, mitä EU-parlamentissa tapahtuu. Tutkia mahdollisuuksia erottaa Suomi Euroopan unionista. Henkilökohtaisesti otan ensimmäisenä asiana esille Karjalan palauttamisen. Mitä Euroopan politiikka on Suomessa merkinnyt? Sisä- ja ulkopolitiikka on seuraillut EU:sta tulleita virikkeitä. Euroopan unionin hyvää tarkoittavat päätökset ovat ajautuneet ristiriitoihin, suorastaan kriiseihin. Esimerkiksi kilpailutuksen piti parantaa palvelua, taata pien- ja keskisuurille yrityksille työtä. Mitä saimme? Suuryhtiöt, jotka ajoivat pienyhtiöt hyvin tiukoille ja tulevat jatkossa niin tekemäänkin. Palvelu huononee, hinnat nousevat. Suomi itse vielä huononti pienen yritysten mahdollisuuksia. Byrokratiaa lisäämällä. EU:n alkuperäinen tavoite maataloudessa oli säilyttää pienviljely.
mitä tuli? Suurtilat. Ja nyt on uhkaamassa esimerkiksi Monsanto. Jos me hyväksymme transatlanttisen kauppaliiton ja siihen liittyvän investointisuojan, niin saattaa olla, että kohta me voimme kylvää vain yhdellä geenimanipuloidulla siemenellä. Omien siemenien käyttö saattaa tulla rikolliseksi. Tämä kannattaa nyt talonpoikien ja maatalouden harrastajien hyvinkin tarkkaan huomata. Entä ilmasto? Biopolttoaineella piti vähentää kasvihuoneilmiötä. Mitä saimme? Sademetsien tuhon lisääntymisen, orjatyötä Brasilian sokeriplantaaseille, eriarvoistuminen taloudessa, kulttuurissa, sivistyksessä, kansanterveydessä. Alimman tuloluokan miesten keskimääräinen elinajan odote on laskenut. Selvä tilastollinen merkki eriarvoistumisesta. Kaivosteollisuudessa Talvi ja Pahtavaara, yhtä pahoja paikkoja molemmat. Projektitaloudessa, onko yhtään toiminnassa olevaa Suomen tai yhteisön hyväksi toimivaa, oikeasti toimivaa EU-projektia, ettei kaikki mene vaan projektiproilereille. Energia. Vihreää piti tulla, kotimaista piti tulla, innovaatioyrityksiä piti Suomeen syntyä, hiiltä saati ja ydinvoimaa. Ranskan armeijan strateginen laitos, maailman suurin kokeilu ydinvoimalla, Arevan rakentamana, tuskin valmistuu koskaan. Ja menkääpä kysymään, saatteko vastauksia, mitä sinne oikeasti on rakennettu. No kun Areva ei saanut ydinvoimaa, niin nyt kokeilemme Rosatomia Venäjältä. Samanlainen kokeilu, ei tätäkään laitosta, jota Rosatom meille nyt tarjoaa, ole koskaan kokeiltu, saadaanko se toimimaan. Kalastus. 90% maailman merten taloudellisesti hyödynnettävistä kaloista on kalastettu. Silti EU ostaa kaiken aikaa Afrikan rannikolta kalastusoikeuksia. Samaan aikaan me ihmettelemme, kun sitten Afrikan rannikolta nämä kalastajat tulevat pakolaisina Eurooppaan. Kreikka. 250 miljardia. 5 kertaa Suomen valtion budjetti on jo sinne työnnetty rahaa. Loppua ei näy. Pikku uutisena lehdessä oli, että 10 miljardia me annamme nyt Ukrainalle. Nämä kaikki heijastuvat Suomeen. Meidän kokonaisveroasteemme on tämän vuoden lopussa erilaisten laskelmien mukaan noin 60%. Se on todennäköisesti maailman korkein. Kestävyysvajetta on 9 miljardia. Lainaa otamme 8 miljardia. Leikkauksia pitäisi tehdä 2014, niin kuin pankinjohtaja Liikanen sanoi, ne pitää aloittaa. Niitä pitää tehdä noin 3-4 miljardia. Riippuu vähän ministeristä kuinka paljon. Siinäpä lukuja. Eipä paljon naurata. Ja mistä leikataan? Lapsilisät ja työttömyyskorvaukset olivat ihan ensimmäiset, mitkä tuli hallitukselle mieleen. Entä sitoutuminen EU:n politiikkaan? EU:ssa me sitoudumme lännen, USA:n, Naton, Euroopan unionin laajentumispolitiikkaan. Vastassa on Venäjän geopolitiikka. Ukraina ei ollut mikään yllätys. Jo 2008 venäläiset lehdet spekuloivat ajatuksella, Obama aloittaa kolmannen maailmansodan Krimiltä. Viitteitä löytyy myös Suomen maanpuolustuskorkeakoulun strategian laitoksen julkaisusarjasta julkaisusarja 2, numero 47, tutkimus nimeltä Venäjän sotilaspoliittinen kehitys ja Suomi. Kun tämän tutkimuksen lukee tarkkaan, tajuaa, mihinkä Venäjä pyrkii. Se pyrkii sotilaalliseksi suurvallaksi. Viitteitä tulevasta antoi myös presidentti Putinin puhe. Jos Helsingin Sanomien suomennus on tarkka, minä en osaa venäjää, luin vain suomennoksen, niin tulevaisuutemme on ongelmallinen. Puheen sisään Putin oli rakentanut selkeän ohjelman. Venäjästä on kehitettävä suurvalta Neuvostoliiton perillisenä.
Sinänsä Ukrainan kriisi nosti mieleen kyllä Kekkosen ja noottikriisin. Kekkosen väitetään ostaneen nootin vähän ennen presidentinvaaleja saadakseen ääniä. Ostettiinko nyt Ukrainan kriisillä ääniä EU-puotaville, kun vähän pelotti EU-kriittisyys? Meidän ei tule pyrkiä osallisuuteen lännen laajentumispolitiikkaa, joka ajautuu ilman muuta ristiriitaa Venäjän geopolitiikan kanssa. Ei osallisuuteen, kuten jäseneksi NATOon, vaan meidän on tarjottava rakentavia vaihtoehtoja. Onnistuuko tämä EU:ssa? Ei onnistu. Kuka kärsii Venäjän pakotteista? Eniten. Suomi. Hallitus on hyväksynyt pakotteet ja siellä pääministeri neuvottelee niistä. Voidaan kysyä aivan perustellusti, onko oikein, onko tämä ehkä jopa maanpetos. Korvaako EU Suomen menetykset? On laskettu, että 25% idän tuloista häviää. Liikanen sanoi, että AamuTVn haastattelussa, että näitä on jo havaittu näitä menetyksiä. Korvaako EU menetykset? Tuskin korvaa. Parhaiten toteutamme Suomen etua irrottautumalla EU-laajentumispolitiikasta. Parempi vaihtoehto on itsenäisyys, puolueettomuus, yhteistyö Skandinavian, Baltian, Venäjän ja myös muiden valtioiden kanssa. Tämä on itsenäisyyspuolueen kanta. Yksi peruste eroon on talous. 1985 intialainen taloustieteilijä Ravi Patra kirjoitti kirjan tai julkaisi kirjan The Great Depression of 1989, suuri lama 1989, jossa hän sanoi, että siis 4 vuotta etuajassa, että kohta alkaa rakennelama ja sen jälkeen siirrytään yhtiöiden hallitsemaan globaaliin talouteen. Reagan, Thatcher noudattivat jo Milton Friedmanin oppeja tuolloin. Siirryttiin tarjontaperusteiseen liberalistiseen voodoo-talouteen. Tämä viime mainittu voodoo-talous on George Bushin antama nimitys Reaganin talousajatuksille. Maailmaa hallitsee 147 megayritystä. Yritysten tehtävänä on tuottaa voittoa omistajille. Yrityksillä ei saa olla kansallisia tavoitteita tai velvoitteita. Jos niillä on, ne ovat huonoja yrityksiä. On siirrytty kvartaalitalouteen ja äärimmäiseen polarisaatioon, jopa taloudelliseen polarisaatioon. Britanniassa 5 perhettä omistaa enemmän kuin 20% köyhimmistä briteistä. 85 sukua maailmassa omistaa enemmän kuin 1/2 maailman köyhimmistä. Maailman suurin maatila on Afrikassa 1 miljoonan hehtaarin kokoinen. Sen omistus on Intiassa. Mikä oli Suomen reaktio, kun siirryttiin globaalitalouteen? Kehittyvään innovaatioteollisuuteen ei enää investoitu Suomessa, vaan teollisuus siirtyi muualle. Prosessiteollisuus Etelä-Amerikkaan, UPM, tekstiiliteollisuus Baltian, ja tästä minulla on omakohtainen kokemus, koska ostin vanhan käytetyn tehtaan, koneet myytiin Viroon, tehtaassa asun. Lukuina tämä tarkoittaa esimerkiksi seuraavia. 2009-2011 suomalaiset investoivat ulkomailla teolliseen tuotantoon 7 miljardia euroa. Suomessa samaan aikaan 1 miljardin, 7-1 ulkomaiden hyväksi. Työläisiä suomalaisten omistamissa tehtaissa Suomessa 2011 oli 380 000, ulkomailla suomalaisten omistamissa teollisuuslaitoksissa 390 000, eli 10 000 enemmän. Nämä ovat EK:n lukuja. Jos meille merkitsee jotain Suomen elintaso, hyvinvointi, tulevaisuus, suomalaisuus, niin mikä järki on näissä sijoituksissa? Toisaalta nyt investoidaan kulutukseen. Kauppakeskuksia kasvatetaan Venäjän kaupan lisääntymisen toivossa Imatralle,
Kotkaan, Haminaan, Lahteen nyt viimeksi valtava Karisman kauppakeskus. Ukrainan kriisi ennusteena Venäjältä tuleva rahavirta tyrehtyy neljänneksellä. Kuka uskoo bruttokansantuotteen pysyvän plussan puolella? Ja odottamassa on se 3-4 miljardin säästöt. Seurauksena on, että lomautukset muuttuvat irtisanomisiksi, työttömyys, syrjäytyminen kasvavat, eriarvoistuminen syvenee, harmaa talous kasvaa, yhteiskuntaa rikollistetaan. Itsenäisyyspuolue kannattaa investointeja tuotantoon, pien- ja keskisuurten yritysten tuotantoon. Kannatamme byrokratian vähentämistä, rahoitusmahdollisuuksia ja joustavuuden lisäämistä. Nämä toimet eivät ole mahdollisia, jos olemme Euroopan unionissa jäseninä ja meillä ei ole omaa valuuttaa. Meillä on oltava oma valuutta. Siis meidän on erottava EU:sta. Ero on mahdollista, ei tarkoita eristäytymistä, vaan yhteistyötä. Lähimmät yhteistyökumppanit ovat Skandia, Baltia, Venäjä. Rakentavaa taloutta, rakentavaa politiikkaa, ei repien niin kuin 1930-luvulla, ei repien niin kuin 1970-luvulla. Tärkeintä on tavallisen ihmisen, tavallisen arjen turvaaminen. Suomalaisen perusteet, suomalaisuuden perusteet ovat luonto, vapaus, sivistys, vapaa yrittäminen, pientalonpoikaisuus, yhdessä tekeminen. Nämä arvot on otettava takaisin. Niiden varaan voimme rakentaa tulevaisuuteen. Jos kannatat näitä, luonto, vapaus, sivistys, vapaa yrittäminen, yhdessä tekeminen, osoita se ja äänestä itsenäisyyspuoluetta 25.5. europarlamenttivaaleissa. Eroon EU:sta, äänestä itsenäisyyspuoluetta.